Vantaan maaoikeudessa käsitellään keskiviikkona 8. marraskuuta 2017 kello 10 varatuomari oikeustieteen lisensiaatti ja lupalakimies Kari Silvennoisen maanvaltaushakemusta, jossa hän hakee oikeutta 104 kilometrin suuruiseen maa-alueeseen Suomenlahden pohjassa. Alue on vallattu lainmukaisesti niin, että sen kuhunkin nurkkaan on laskettu valtauksen osoitukseksi valtauspaalut. Suomen ja Euroopan unionin oikeuden mukaan omistajaton esine voidaan vallata, kun se sijaitsee alueella, jossa vallitsee Suomen oikeusjärjestelmä. Tällä alueella sellainen vallitsee, koska se on osa Suomen talousvyöhykettä. Silvennoinen on liittänyt lainhuutohakemukseensa koordinaatit ja kartta-asiakirjat. Silvennoinen vaatii oikeudessa lisäksi, että maa-oikeus hankkii Euroopan unionin tuomioistuimelta asiaa koskevan ennakkoratkaisun. Hakemuksen mukainen maa-alue sijaitsee Säkkijärveltä Saksaan rakennettavaksi suunnitellun Nord Stream 2 -kaasuputken linjausalueella. On odotettavissa, että vastapuolena oleva venäläinen taho tulee kiivaasti vastustamaan Silvennoisen hakemusta. Hän on ilmoittanut venäläisille, että ei tule suoralta kädeltä antamaan lupaa kaasuputken rakentamiseen omistamallaan alueella. Karilan Kuvalehti kertoi tästä varatuomari, oikeustieteen lisensiaatti ja lupalakimies Kari Silvennoisen maanvaltauksesta numerossaan 03/2017. Artikkeli on tämän jutun liitteenä. Tämä on Lasse Koskisen laatima artikkeli. Kiitos kun kuuntelit.